No niin, terve. Tässä lähtee tuolta tieltä ottamaan muutamaa tuulenkuoto. On ei pääse ajamaan sitä traktorilla, niin otto sitä nevette pois. Koitella tuolla nyt mulla on tuossa valmetissa tuo vinssi, että siinä ei kei kun ihan tuo nokka niin helpolla pystyssä. Että. Niin pitää kokeilla sieltä vetteen, mitenkä ne saas ne rungot pois. Että myrskyn kuotamia siellä edellisellä myrskyllä ei se tämä kuotanut sieltä niitä puita. Että niin lähtekehän kaveriksi, niin lähettään kokkeinen. Siinähän niitä puita olis nurin. Mitenhän no vetäis tuosta. Tää viiä oksinne ne tuonne ja karsia. Tää on ainakin suurimmassa osaksi karsia tuolla laanissa. Tuolla on yksi kuusi. Ei näitä jaksa. Minä tieltä vinssipelillä niitä on tuolla vaikka kuinka paljon ja isoja kirunkoja. Niin ne pyttää sieltä koneella sitten. Otto. Tuonempana on paljon tukkirunkoja kinnuri. Että. Tästä tämä tie vaan minun aukasta niin pääsen tuolta sitten hakemaan tuolta eteenpäin. Siellä on yksittäisiä runkoja, niin pitää niitä hakea sieltä sitten. Tää vetteen nämä tästä viellaan. Niin ja tässä nyt ei hyvin paljon näitä olekaan. Tuolla on. Tuonne päin on sitten kansa niitä kuotimat. Pahimmoilleen tämmöstä, just tämmöstä mehteä tässä kuotojosta. Ei tule oikein mitään muuta kuin vähän ropsia voi tulla. Niin on. Pitää ruveta ottamaan noita tuosta jälkeen. Ja nämä sitten tuonne. Ää.
Yeah.
Huhhuh, kuumahan tuo on, kun pitkästä aikaa ei ole töitä tehty. Sahasin tietysti tuon ketjun jo tuolla kiveen vähän. Se on nämä tuulenkuovat siitä pahoja, että. Se on tuosta juurakon vierestä aina tuossa muan lähellä, että. No. Se vika korjaattuu viilaamalla. Joo, kiitoksia vaan.